Mä olen Niina-Leppä Harju, työskentelen tällä hetkellä GTK:ssa ryhmäpäällikkönä geoenergiaa eli maalämpöasioiden parissa. Parasta täällä GTK:lla työskentelyssä on se, että saa sekä omassa tiimissä että sitten asiakkaiden kanssa tehdä yhdessä töitä ja tosi monipuolisten erilaisten ihmisten kanssa ja jolla on paljon osaamista ja tietoa alalta. Mun työssä mä oon tosi ylpeä siitä, että mä saan olla kehittämässä geoenergian eli maalämmön ratkaisuja ja tehdä sillä lailla niin kuin oman pienen osuuteni siihen, että miten voidaan torjua ilmastonmuutosta ja tosiaan keksiä uusiutuvia energiamuotoja Suomelle. Työpaikkana GTK on mun mielestä tosi mukava ja erityisesti se, että työt on tosi monipuolisia. Voisin suositella GTK:ta hyvin monipuolisesti erilaisille ihmisille. Esimerkiksi meidän ryhmässä on hyvin erityyppisiä ihmisiä, että toiset haluaa keskittyä johonkin yhteen asiaan ja siihen tutkimiseen oman tietokoneensa ääressä ja toiset on taas niin kuin ehkä ulospäin suuntautuneempia. Ja kaikille löytyy se oma rooli sitten siinä hommassa.